useamman kerran maininneet yli 55-vuotiaiden työllistymisen. Ja tänään me saatiin työ- ja elinkeinoministeriön uusimmat työttömyysluvut syyskuulta. Kaikkiaan meillä on 316 000 työtöntä. Sanna Marin, paljonko tuosta määrästä on yli 50-vuotiaita työttömiä, kun te olette nyt niitä maininnut tässä? En ole katsonut näitä uusimpia lukuja, en osaa tähän kysymykseen vastata, mutta me tiedämme kyllä, että meillä on merkittävä ongelma siinä, että meidän ikääntyneet työntekijämme ovat vähemmän töissä kuin esimerkiksi verrokkimaissa muissa Pohjoismaissa. Tämä on meille iso haaste ja sen vuoksi me olemme antaneet työmarkkinajärjestöille tehtäväksi löytää ratkaisuja yli 55-vuotiaiden työllisyysasteen parantamiseen ja samalla sen turvavahvistamiseen, joita nämä työntekijät tarvitsevat. Meidän pitää päästä samalle tasolle kuin esimerkiksi Ruotsissa. Mutta te sanotte, että te ette tiedä, paljonko meillä on yli 50-vuotiaita työttömiä. Viittasit tämän päivän lukuihin. En viittaa, luvut ei ole kauheasti muuttunut vaikka elokuusta. Paljonko oli elokuussa, jos te tiedätte elokuun luvut? Minä en osaa sanoa henkilömääriä. Osaatteko sanoa koko luokkaa, paljonko oli vaikka heinäkuussa? No, mitä jos juontaja kertoisi, kun teillä selkeästi on ne luvut siellä paperissa? Kysyn tätä sen takia, että kun te niin usein sanotte, että tähän pitää puuttua ja te ette edes tiedä koko luokkaa, niin onko se syy sille, että te olette siirtynyt itse asiassa työmarkkinoille tämän ongelman ratkaisun ja sanoneet, että jos he eivät saa valmistaa, niin te sitten teette jotakin. Ja jos ministeri ei tiedä, niin voin kertoa, että heitä oli 113 500. Ja jos meillä on vähän yli 300 000, tuo joukko on valtava. Kyllä. Mutta se ei ole se syy, minkä takia me olemme tämän antaneet työmarkkinajärjestöjen ratkaistavaksi. Me tietenkin toivomme, että sieltä tulee ratkaisu. Se olisi kaikin puolin parempi, mutta jos sieltä ei tule ratkaisua, niin hallitus on valmis nämä toimet tekemään ja samalla varmistamaan myös sen, että ikääntyneiden työntekijöiden turvaa vahvistetaan. Onko teillä yhtä ainutta reseptiä sille, että miksi yritykset palkkaisivat? Ruotsissa tuon ikäryhmän työllisyysaste on aivan toista luokkaa kuin Suomessa. Sen näkee, kun paljon silmin kävelee siellä. 60 voi miettiä urasuunnitelmaa. Onko teillä yhtä ehdotusta sille, että miksi yritykset palkkaisivat? Mitä teidän pitäisi tehdä? Kyllä, juuri kuten aikaisemmin kuvasin, esimerkiksi Ruotsissa tilanne on paljon parempi. Suomessa on sen kaltainen järjestelmä, että meillä on kannattavampaa laittaa ikääntynyt työntekijä ikään kuin